Kyllä se meni. Menee. Hyvä. No okei, nythän on nimittäin tilannehan on. 28 vuotta suunnilleen on mennyt sillä lailla, että minä olen katsonut siltä toiselta puolelta, kun muut hulinoi. Mutta jos mennään sen taakse, silloin kun minä olin semmoinen pikkuloppi ja nöösi, niin kyllä se aika pitkälle menee sinne, että eihän se, sitä tavaraahan sitä bonkattiin ja minne tuo juotiin. Mutta ne vappomuistot, niin kyllä ne on niin kuin häipynyt sinne, ne on niin kaukaiset ajolta, että ne on kyllä unohtunut ihan sinne omiin arvoihinsa. Tämä on sellainen opettavainen. Nämä on niin uskomattomia juttuja. Mutta ihan noin niin kuin pokkana, vaikka palaa tai ei filmiä, ei sillä mitään merkistä, niin mä oon tämän mestarin minä olen tavannut ensimmäisen kerran. No? Muistatko muuten, missä tavannut? Mä oon tavannut sut vuonna 1959. No, mutta televisio-ohjelmassa, niin, mutta muistatko sä, mitä sä teit siinä? No en. Soitit trumpettiin. Oho, onko niin uskomassa? Joo. Joo, hyvä. Antti Hammarberg nimisenä. Joo, kyllä, sen nimisenä, joo. Muistatko soittaneesi trumpettiin? Joo. Mutta siis varsinaisesti, niin kun me tavattiin, niin muistatko Cannesissa tavattiin? Joo. Pitääkö paikkaa? Pitää, joo. Muistatko tilanteen? Kyllä muistan tilanteen. Mulla oli yksi nainen liikaa ja sulta puuttui. Ja sitten aivan oikein. Tehtiin vaihtokauppia. Kompromissi. Näin. Ja söimme raakoja appelsiineja. Eikö se ollut näin? Kato poikaa. Että kyllä sitä nyt jotain muistetaan loppujen lopuksi. Tarvii.